Moikka kaikille, tänään me pelataan Survival the Killeria. Ja tää on nyt tosiaan mun uusi kanava, mulla on of course se vanha kanava vielä, mutta tänne mä postaan näitä pelivideoita. Ja tossa kanavalla sitten toisia videoita. Mutta joo, tänään me pelataan Survival the Killeria. Ja joo. Mulla on nyt vähän ääni tämmönen huono. Mä olin kipeä tossa vähän aikaa sitten, mutta ei välitä siitä. Ja nyt alkaa ensimmäinen roundi. Kotaan tää Night School mappi. Mappinen. Täällä ei yleensä ole mitään ihan mind-blowing hyvää kamaa, mutta Mutta. Missä se killer edes menee? Okei, ei ainakaan täällä. Ei löydy oikein mitään. Nonnii. No ainakin toi yksi pääs. Noniin. Tos. Hei. Okei, no mä saan ainakin se hiilattua nyt. Lähdetään tän kanssa seivaamaan. Joko se sai sen pelastettua. Tosta oli jonkun jäännökset, jos mä katson oikein. Nyt koitaan etsiä jotain hyvää luuttia. Vois mennä vaikka sinne kahvilapaikkaan katsoa, että mitäs siellä on. Se taitaa olla täällä. Vai onko? Ihan varma. Hyppää nyt sinne! Nyt mä otin kun rustipaipen. Mennään tänne äkkiä ennen kuin se killer saa meidät. No niin, siihen se menee. Ihan hyvä, että mentiin tänne lokeroon. Tää on se kahvila kait. Ei ollut kahvila, mutta hei, tossa on hyvää luuttia. Tai ihan ok luuttia. Vähän vaikeeta pelaa, kun pitää niinku toisella kädellä pitää oudossa paikassa toista kättä, koska muuten tässä kuuluu semmosia ääniä. Niinku koko ajan. Mä nyt en ole ihan varma kuuluuko niitä nytten, mutta koska siis mä en tässä kuvausvaiheessa voi tietää, että tuleeko niitä ääniä. Mutta joo. Ei täältä nyt ole toistaiseksi löytynyt oikein mitään kunnon luuttia. Ei täältä kyllä yleensäkään löydy. Nonnii. Ehkä kannattaa lähteä niinku tän killerin luota pois. Niin, porukka uskaltaa tulla seivaakin. Jes, kiitos. Noniin. Oh no. Mä oon muuten viimeisellä elämällä just tajusin sen. Mek täältä. Nyt en oikein voi mennä pelastaa koska vika elämä ja kämpperi. Eiköhän se me täältä. Ei se varmaan näe. Plus se kämppää yhtä. Mä nyt en tiedä kyllä, onko se mun perässä. Jos se on mun perässä, niin sit se on ripperiino. Onks täällä exit? Täällä ei oo exit. No. Vähän killeri. Noniin. Sinne meni. Okei, mä nyt huomasin, että mulla on tarpeeksi rahaa tämmöiseen Space Crateen, joten mä nyt varmaan ostan tämmösen Space Craten.
täällä. Okei, me voidaan saada tämmönen spektrum nyt. Mä otan vaan silmät kiinni jonkun. Mitä? Me oikeesti saatiin se! Mitä? Mitä? Oikeesti? Mitä? What? Okei. No käy mulle, mitä? Oikeesti saatiin se, moikka Karkki. Karkki kävelee tossa. Ihmettelee, että miksi mä huudan täällä. Siis, what? Mä ainakin voitin Happy Neighborhoodiin, se on ihan hyvä mappi. Mut siis, mitä? Taas toi Astral Trident. Joka on siis Spectrum, eli arvokkain. Mä en oo varma, onko se Spectrum vielä. Jos on Spectrum. Oikeesti me saatiin Spectrum. Miksi mä vielä hypätän tätä oikeesti? Ei oo niin iso juttu. Siis mitä oikeesti? Mä menisin ottaa sen viereisen, mutta sit mä vaan mietin, että okei, mä nyt vaan otan ton. Miksi mä vieläkin puhun tästä? Ei oo niin iso juttu. Ei ole iso juttu. Okei, nyt turpakirjuni. Okei. Varmaan kannattaa mennä tonne labyrinttiin, koska killer spavnaa ihan kohta tohon noin. Tohon viereen. Tosin täällä talossa on yleensä aika hyvää loottia. Mihinköhän se killer meni? Tai missiköhän se vetää? Hei, tuolla on tää Golden Buckets. Hetkinen. Okei, me nyt joululla kattoo tänne labyrinttiin, että mitäs täällä on. Mulla ei mitään hajua, missä killer vetää. Se voi olla vaikka täällä labyrintissa. Mikäs tää on? Se on joku hautakivi. Onko täällä ei ollut mitään? Okei. Jos teitä muuten kiinnostaa se eka versio, minkä mä tästä pelistä tein, ja se löytyy mun toiselta kanavalta. Mutta koska mä en siis aio poistaa niitä ja lataa niitä tälle kanavalle, koska mä en nyt varmaan löydä niitä enää mun galleriasta ja silleen. Ja kumminkin vähän turhaa, ne on kumminkin siellä, niitä voi katsoa sieltä. Upsista siellä on. Miten se onko nähnyt mua? Mä en koittaa pelastaa. Jahas. Onko nää kämppäri? Hei, apua. Vaikka pelottaa. Hei, älä nyt viitti. Et nyt viitti. Älä viitti. Älä viitti. No niin, se oli vähän peloittavaa. Mä en oo varma, onkohan mä löytänyt täältä kaikki hyödylliset lootit. No killeri, mä ainakin löytänyt! Okei, ainakaan tää killeri ei oo mikään kämppäri. Kiitoksia kovasti. No nyt se ite jää sinne. Pitäisikö mennä pelastamaan? Menen pelastamaan. No en näköjään meikään, se pelastettiin jo. Mä nyt vaan otan nää roskat tästä.
niin. Hyvä, hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Okei, näin 2 tsekkaa, että ovi aukeaa. Kummallekohan ovelle se killer muuten tulee? Niin varma. Tää on siis mistä sitä tietää. Ei oikeastaan mistään. Okei, se on siellä. Tänne. Äkkiä. Yes! Ei! Miten? Oh my god. Se oli niin lähellä. Että mä olisin niinku... Siis mä olin siinä portilla. Mun olisi vaan pitänyt odottaa siellä mennä sieltä toisesta exitistä. Nyt en yhtään tiedä, onks tää... Hyvä. Mutta... Otan tämän ja sit vaikka larauksen. Nyt en yhtään tiedä, onko sää hyvät rade, mutta... Ainakin toi knife on hieno. Ujuma. Mitä tää näyttää? Se on muuten aika hieno. Oh. No niin, jes. Nyt me päästiin olemaan killer tähän vaihteeksi. Mä oon tämmönen hieno Among Us-tyyppi. Vähän hirveä hieno tää mun. Kattokaa nyt, miten se juoksee. Se on vaan kauhea upea. No niin, nyt lähdetään pätkiä tyyppejä. Onko siellä on eka tyyppi? Eikö tossa on hyvä? Joo. Tuolla on toi alien-tyyppi ihminen. Minä murhaa se. Ja täällä on paljon porukkaa. Tapetaan nää tästä näin. Pätkitään nää kaikki. Sinä kuole. Kuole! Hei, siellä. Hyvä. Tapetaan tuo. Okei, nyt se on tolleen. Eikö musta oikein, että siellä on joku A ja mä tapoin sen? Tämä yksi tyyppi täällä näin pitäisi saada kiinni. Hän on vaaraksi minun murharetkelleni. Niin se nyt katos. No se katos jonnekin. Mä katsoinko se niitten iksien kuolleiden tyyppien luona, jos ne... tossa yksi. Ne on pelastettu ilmeisesti. Ja toikin näköjään just... Ei, se on vielä kuollut. Nyt se tarvittiin pelastaa. Mä näin katsoinko siellä ketään. Anteeksi nyt vain, mutta minä kyllä näen sinun varpaasi sieltä puskasta. Mä en ois muuten nähnyt, mutta se varpaat kurkisti sieltä puskasta. Mä menen nyt katsoa kumminkin täältä labyrintistä, onko täällä ketään murhattavaa. Kuulostaa oikeesti jotain psykopaatilta, kun mä puhun tästä niinku murhaamisesta. Onkohan muuten kaapeissa ketään? Mä en oo kattonut kaappeja hirveästi. Tai sitten täällä ruosteisessa talossa. Miksi kukaan rakentaisi talon keskelle labyrinttiä? Miettikää, kun sun pitää mennä pois vaikka kauppaan sieltä. Sun pitää mennä koko labyrintti niinku sille, että sä pääsit edes pois sun talosta. Tuolla katolta olisi muuten kanssa olla yksi. Menen kattoo. Joo, siellä on yksi. Se on tää yksi tyyppi, tämä kumminkin. Okei, jes mä sain sen tapettua. Onko mä vielä tappanut ketään? En oo tainnut, mutta siis mun taktiikka tässä pelissä on se, että mä tapan kaikki 3 kertaa, niin se vaan toimii paremmin kuin esimerkiksi joku kämppääminen tai joku semmonen. Koska sit kun avaat kaikki, on saanut puukosta pari kertaa, niin sit sä vaan niinku etit ne yhden kerran ja tapat ne kaikki. Ja sit vaikka nyt tää yksi tyyppi on kuollut 2 kertaa. Mun pitää nyt kyllä tappaa tää yksi tyyppi tästä. Tai siis hei, mä menen tänne. Mä varmaan kyllä kans siis hakkaa niitä, jotka mä oon jo tappanut pariin kertaan. Jos mä muuten muistan oikein, niin toi tyyppi tuolla edessä on jo kuollut 2 kertaa. Jos ei ole kuollut 2 kertaa, nyt mä saan ekan tapon. Yes. Ja tuolla on jotain. Yes. No nyt näitä tappoja alkaa tulla.
Tänne mun mielestä meni joku. Joo, siellä. Ei kannata mennä niinku seinää vasten, kannattaa mennä niinku ovesta. Niinku ihan vaan näin, niinku, että älkää menkö seinien läpi, siitä ei pääse. Ja täällä on tämä yksi tyyppi, jonka mä oon kai taas tappanut parin kertaa. No en olekaan, mä oon oikein tappanut sen 0 kertaa. Tai mä en tiedä monta kertaa mä oon tappanut sen, mutta... Okei, tossa on toi yksi tyyppi, jes. Ei mä saanut tapettua sitä. No nyt tapa joku niistä. Ei hyvä, toi kuoli. Nyt mun pitäis päättää, että kenen perään mä meen. Tuolla on toi yksi. Äkkiä nyt sen perään. Ei. Se voisi siihen aitaan jäädä jumiin. No niin, nyt se... Okei, no. Ainakin mä sain enemmän ihmisiä tapettua kuin mitä mä sain. Tai siis mitä jäi henkiin. Mut joo. Mä kyllä nyt lopettelen tämän videon tähän. Joten joo, nähdään ensi videossa ja kiitos katsomisesta ja... Joo, hei hei!